Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan Mindplexissa Hunger Gamesia yksin. Mopissa Kiko Challenge, Kitty, Black Knight ja... koitetaan voittaa tää peli. Pelaillaan Packillä The Legend 27 Jigglepuff Edit. Mikä tässä tekee millään tavalla editin on se, että tässä on timanttimiekka ja timantti akse. Varmaan myös pikakse on pinkkejä. Tänne on semmosia niinku söpöä ihonvärin pinkkejä. Ja niin on mun näppäimistö ja hiirikin tällä hetkellä. Ja. Ja mun taustakuva. Joten, joo. Shit changes. Ja sit aletaan. Haluaisitko tapella? Okei, sä oot vaan tyhmä. Ei kukaan tollasessa tilanteessa jää oikeesti tappelemaan. Joo. Sen vaan sanon, että itse en olisi jäänyt. En pitänyt tuota kovin viisaana ratkaisuna. Henkilökohtaisesti. Tuolla enchanting table. Voitaisiin enchanttaa tässä puumiakkaa. Saada siihen parempi toi. Voitais enchanttaa meidän bovikin itseasiassa kohta. Katsotaan aika nää chestit täältä. Täällä on yks. Okei. Okay. Mä en tiedä miksi mä vaihoin sen, mutta... logiikkansa kullakin. 25 blokkia. 25 blokkia tänne päin. Eiku, tonne päin. On Ofek Gaming YT. 28. Tossa se on. Se meni oikeesti pakoon mua veteen. Okei. Okay. Mä en rupee mihinkään vesitaisteluihin kyllä tänään. Ei oo semmonen fiilis. Että joo. Tota. Ai siellä on lisää porukkaa. Katsotaan, että selkä ei tuu ketään. Kattellaas vähän miten näitä tekee tää. Mennään me sinne laivaan. Jos tää koittaa klaimaa tosta tikkait ylös, niin me saataisiin piestyä. Okei, me saadaan siitä parempaa staffia meille. Meillä olikin vähän ruoan puute, joten nice. Kyllä. Mut joo, 52 blokkia tonne päin, mä en rupea mitään vesitaisteluita onkaan härväämään, joten... mennään tänne suoraan. Katso, jos täällä on joku. 45 blokkia tänne päin. Se on niinku ihan tässä jossain. Suomalainen. Okei. Okay. Katsotaan, että toi oli se. Ei, toi ei ollut se, ketä mä etin äsken. Okei, okay, mennään piilaakki. Veini. Sharpness. Nice. Nyt on siis... Koska toi jätkä niinku joka kerta, kun se fightaa mua. Mä oon pelannut tota jätkää vastaan monta kertaa. Niin siis hän vaan lähtee joka kerta paikalta sen jälkeen heti, kun se kysyy hoopit. Mä oon kerkeen vastaa siihen koskaan, niin vähän hupsu. No mut joo. Täällä on vähän kamattomampi Steve. Kuka se näistä on? Hetkinen, ei täällä kukaan Steve. Mikä toi? Sillä on joku Naikin. Mä epäilen, että tää on Dylantee. Joo, se koittaa heittää tynnyn tähän silleen, että mä en näe sitä. Kai sä tiedät, että sitä ei kannata pitää kädessä, jos sä aiot tehdä noin. Surprise. Toi ei niinku auta.
Tietenkin on huono, jos sitä ei osaa käyttää. Mä osaan, joten mä voin käyttää sitä, mutta mä en käytä sitä, koska se on huono. Okei, rekt. Ei tarvinnut kuin lyö 2x1 runi. Otetaan tästä sen kamat. Jollain timanttimiekka. Oispa mulki. Ei puhuttu kuin yksi timantti siitäkin, niin ois jotain. Hei, tässä on lumipallot perseensä. Niin missä on tyyppi? Kuka tappoi timanttimiekka? Ofek Gaming. Oh my god, toi on se, joka juoksi pakoon sinne veteen. Mä en halua kyllä mennä tonne päin. Yhtään enempää. Mulla on ehkä tarpeeksi kaukaa midistä, tai niinku tarpeeksi lähellä midiin, että me voidaan olla täällä vaan. 25 blokkia tonne päin, heittää äkki chestplate ja pointshot. Rottuu. Onneksi ei kerätty housu enchantta. Au! Vähän jäi jumiin, kun en saanut hittinä. Onko tää archeri? Joo, tää archeri. Ei ookka. Okei. Okay. Nice. Katsotaan lähin. 79. Enchant tota äkkiä meidän housut. Naisu. Noin tuolla meillä on yksi arvi. Antaa olla. Mä en halu fightaa tätä vielä ennen kuin mulla on hyvät tavarat. Joten mä ehkä enchantaa. Kenkulit. Äkkiä. Tuleekohan se? Ei sen aikanakaan näytä, että se tulis. Se on huono tässä. Tuleeks? Ei. Mitä ihmettä? Miten mä oon näin huono? Noni. Rottu. Nyt se vasta tulee sieltä, idiootti. Se on piestä mut tossa ajassa. Org. Ärsyttääkö juttu tämmönen tyhmiä. Joku kuoli johonkin. World Borderi. Okei, hyvä. Sen koira ei osunut muuhun. Nyt me piestään tää. Nyt me voitetaan tää. Silloin timanttimiekka. Silloin timanttimiekka. Silloin soppaa. Silloin arroveita. Silloin bovi. Mulla piestä sun koiras. Okei, mä en halu piestä kassua. Halupas. Okei, mua ääritsee nyt, kun tää sun koira tappaa mut. Okei, no niin. GG. Kiitos, kun katsoitte tähän peliin. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, jättäkää tykkäys. Tilatkaa kanava. Ja jos teidän kaverit heti tiedät tästä kanavasta, niin kertokaa heille. Ja mulla ei ollut oikeastaan muuta, joten se olisi seuraava video asti. Ciao!